Moi! Mitäs? Me ollaan nyt täällä Kampin pyöräkeskuksella. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mä tulin parhaani mukaan antamaan ihmisille työkaluja ja informaatiota niin, että kaikki pystyy korjaamaan oman polkupyöränsä. Kerro vähän, että miten tämä paja käytännössä toimii. Siis tavallaan mä oon niinku ajatellut tämän niinku kaksi juttua. Siis. Toinen on niinku nimenomaan se yleinen kunnon analysointi ja toinen on se, että tarviiko uusia osia. Ja jo korjausta, minkälaista sen pitäisi olla, onko se haasteellista, pystyykö sen tekemään itse vai tarviiko vielä jonnekin korjaamaan. Mutta aika useasti sanoisin, että ihmisillä just jotain renkaita puhki, puuttuu niin kuin jarrupaloja, tarvitaan uudet vajerit ja kuoret. Että niin selvitään niin kuin sangen maltillisilla jutuilla. Hiipun verran keskeytä on jouduttu vaihtamaan tänä kesänä, että siis se on aika tyypillistä suorastaan. Kuinka hyvin sun mielestä ihmiset osaa tänä päivänä korjata pyöriä? No kyllä mun pitää sanoa, että niinku, tietenkin voi olla, että tämä on vähän semmonen niinku, hyvin semmonen piste, missä tulee vaan tietyn sorttisia kokemuksia. Eli sitten tänne tulee kaikki ne ihmiset, jotka ei välttämättä kaikista eniten tehnyt silleen niinku mitään korjausta. Mutta kyllä mä äkkiseltään väittäisin, että ainakin puolet polkupyöräilijöistä niin kokisi ongelmalliseksi vaihtaa jonkun eturenkaan. Että ei voi niinku puhua mistään kansalaistaidosta enää silleen, mitä jos puhuu polkupyörän fiksaamisesta. Luuletko sä, että ihmisten tietoisuus ympäristöstä on lisännyt pyöräilyä? Kyllä mä väittäisin. Ja sitten jollakin lailla mä uskoisin, että niinku Helsinki on ainakin niinku nykyisellään sen oloinen, että tavallaan niinku, vaikka täällä ei olekaan ehkä kaikista niinku, parhaimmat pyörätiet, eikä edes niinku kaikista sillä lailla laajimmat, että niinku tavallaan täällä on helposti niinku tuntuu, että primetimeihin niinku työn alkamista tai loppumisaikaan menee tukkoon kaikki paikat, niin siitä huolimatta polkupyörä saattaa olla se näppärin tapa liikkua Helsingissä kesäisin. Hei, mulla on tässä nyt tämmönen pyörä. Mitäs sä rupeaisit fiksaat tästä ensimmäisenä? Mä voisin nyt kokeillaan nyt ensin semmonen juttu, että onko tässä kuinka paljon ohjauksessa klappia. Eli kun tätä niin kun pyörää työntää tohon suuntaan, niin tää kapistus tässä, niin heijaisi, jos siinä olisi. Mutta aika hyvältähän se tuntuu, siellä ei tuntuisi olevan mitään ongelmaa. Sitten voidaan seuraavaksi kokeilla vähän, että onko se niin kun navoissa silleen niin kun löysää. Siellä on ihan pikkusen. Eli tässä on niin kun kaksi ääripäätä. Toinen on se, että jos niinku tän laittaa liian kireelle, tää pyörä ei pyöri ollenkaan, ja jos se jättää liian löysälle, niin sit siinä niinku se niinku lonksuu tässä suunnassa ja hajottaa pitemmän päälle laakerit. Kokeilisi tuolla. Ja sitten niinku tavallaan mun mielestä fiksaaminen on kivampaa sillä, että ei tarvii niinku sinkoilla avainten kanssa, ei tarvii niinku kelailla sitä, että mikä ihme siihen käy tai on käymättä, vaan mä pyrin pikemminkin tekemään sillä, että toimin assarina ja annan tarvittavat työkalut ja sitä rataa, niin se, siinä pysyy niinku tietty miellyttävyys siinä tekemisessä. Kiitos. Eipä kestä.